Arvoisat kuulijat, olen työterveyshuollon lääkäri erikoislääkäri Petri Kiippa ja toimin Kelassa vastaavana asiantuntijalääkärinä työkykylinjalla. Oheisessa diassa muut toimet ja sidonnaisuudet. Tässä esityksessä keskitytään lääkärinlausunnon laatimiseen, kun haetaan sairaspäivärahaa, kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä laajalla lääkärinlausunnolla, eli jatkossa BC-lausunnolla. Aluksi lyhyesti yleistä asiaa sairaspäivärahan ja eläkkeen tai kuntoutustuen kriteereistä ennen kuin menemme käytännön lausuntoesimerkkeihin. Henkilö on sairausvakuutuslain mukaisesti työkyvytön, jos hän ei kykene sairaudesta johtuen tekemään omaa työtään tai siihen läheisesti verrattavaa työtään. Voidaan käyttää siis termiä ammatillinen työkyvyttömyys. Lyhyestä työkyvyttömyydestä lääkäri tekee kaikille ennestään tutun A-todistuksen. Pitkittyvässä työkyvyttömyydessä 60 sairaspäivärahapäivän jälkeen tarvitaan pääsääntöisesti BC-lausunto. Sairaspäivärahan tarkoitus on sairauden seurauksena aiheutuneen ansionmenetyksen korvaaminen työkyvyttömyyden ajalta. Jos työkyvyttömyys uhkaa pitkittyä, tulisi hoitavan lääkärin arvioida mahdollinen kuntoutustarve ja ohjata henkilö tarvittavan kuntoutuksen piiriin riittävän ajoissa. Sairaspäivärahaa voi saada enintään 300 arkipäivää. Lääkärin ja miksei potilaankin on hyvä olla tietoinen siitä, milloin oikeus sairaspäivärahaan päättyy. Jos haetaan sairaspäivärahan jatkoksi kuntoutustukea tai pysyvää työkyvyttömyyseläkettä, tulisi työkyvyttömyyden jatkolausunnot tehdä riittävän ajoissa, jotta henkilön toimeentuloon ei tulisi katkosta. Eläkeasiain hakemuskäsittelyssä voi mennä parikin kuukautta. Jos hoidosta ja kuntoutustoimista huolimatta henkilön työkyvyttömyys pitkittyy yli Kelan sairaspäivärahan 300 päivän enimmäisajan, voi henkilöllä olla oikeus kuntoutustukeen, entiseltä nimeltään määräaikainen työkyvyttömyyseläke tai työkyvyttömyyseläkkeeseen. Kelan myöntämä kuntoutustuki voidaan lyhimmillään myöntää 9 kuukaudeksi. Haettaessa kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä voidaan käyttää samaa lääkärinlausuntoa riippumatta siitä, haetaanko eläke-etuutta Kelasta tai työeläkeyhtiöstä. Ennen pysyvän työkyvyttömyyseläkkeen hakemista tulisi olla selvitetty kaikki mahdollisuudet henkilön hoidon ja kuntoutuksen suhteen. Pysyvää työkyvyttömyyseläkettä kannattaa hakea vasta, kun kaikki hoidon ja kuntoutuksen mahdollisuudet on selvitetty ja tilanne on hoidollisesti vakiintunut, vaikka henkilö voikin odottaa, että lääkäri laatisi lausunnon pysyvää työkyvyttömyyseläkettä varten jo aiemmin. Liian aikaisin tehty lausunto voi olla henkilölle kuitenkin karhun palvelus, jos pysyvän työkyvyttömyyseläkkeen kriteerit eivät täytykään. Hoidon ja kuntoutustoimien ajaksi henkilöllä voi olla oikeus kuntoutustukeen, jos sairaspäivärahakausi on jo täyttynyt ja tilanteessa on odotettavissa toipumista. Arvioidessa henkilön oikeutta kuntoutustukeen tai työkyvyttömyyseläkkeeseen arvioidaan alle 60-vuotiaalla työkykyä laajemmin kuin ammatillisesti. Kun sairaspäivärahassa arvioidaan, kykeneekö henkilö tekemään omaa työtään tai siihen läheisesti verrattavaa työtään, arvioidaan työkykyä, kuntoutustukea tai eläkettä hakiessa, riittääkö henkilön toimintakyky kohtuullisen toimeentulon turvaavaan työhön. Työkykyä arvioidaan siis selvästi laajemmin kuin ammatillisesti. Laajaa työkykyarviota ei kuitenkaan sovelleta pitkän työhistorian omaaviin, yli 60-vuotiaisiin henkilöihin tai julkisen sektorin työntekijöihin. Käydään seuraavaksi läpi 2 lausuntoesimerkkiä koskien sekä sairaspäivärahaa että kuntoutustukea. Esimerkkitapaukset eivät perustu todellisiin henkilöihin. Sairauspäiväraha-esimerkki käsittelee 56-vuotiasta kirvesmiestä, jolla on jo pitkäkestoisia tuki- ja liikuntaelinoireita. Nämä tuki- ja liikuntaelimistön vaivat aiheuttavat hänelle pitkittyvää työkyvyttömyyttä.
Henkilötieto-osion jälkeen valitaan, mitä etuutta lausunnolla on tarkoitus hakea. Nyt kyseessä on siis sairauspäivärahahakemus. Lausuntoa tehdessä aukeavat tähän etuuteen täyttämistä vaativat osiot automaattisesti. Diagnoosikohdassa on kuvattu työkykyyn vaikuttavat sairaudet työkyvyn kannalta tärkeysjärjestyksessä. Tähän ei kannata kirjoittaa kaikkia henkilön olemassa olevia sairauksia, vain ne, jotka vaikuttavat haettuun etuisuuteen, eli tässä tapauksessa on kuvattu ainoastaan työkykyyn vaikuttavien sairauksien diagnoosit. Esitiedot kohdassa on kuvattu lyhyesti sairauksien aiemmat vaiheet. Koska polvisairaus on työkyvyn kannalta esimerkissämme keskeinen, on sitä kuvattu selkäsairautta tarkemmin. Kirvesmiehellämme on kehittynyt ilmeinen polvivamman jälkeinen posttraumaattinen artroosi, josta seurannut jo selvää liikkumisen vaikeutta, nivelen liikerajoitusta ja kipua. Seuraava osio lausunnossa on nykytilan kuvaus eli status. Lääkärin lausunto ei voi perustua pelkästään anamneesiin, eli ei pelkästään potilaan kertomukseen oireistaan. Tämän vuoksi lääkärin tekemän kliinisen tutkimuksen kuvaus vastaanotolla objektiivisesti todetusta sairauslöydöksistä on käytännössä tärkein osuus lausunnossa. Tässäkin esimerkissä lääkäri on oikeaoppisesti keskittynyt kuvaamaan nimenomaan työkykyyn vaikuttavien sairauksien aiheuttamiin kliinisiin löydöksiin. Ensin lääkäri on kuvannut inspektiolla henkilön yleistä liikuntakykyä ja kiinnittänyt huomiota polvien virheasentoihin. Potilas on siis riisuttu riittävästi tutkimusta varten. Lääkäri on todennut vasemmassa polvessa selvät liikerajoitukset. Selkääkin lääkäri on tutkinut, sen osalta pidättäydytty hieman suppeampaan kliiniseen tutkimukseen, koska polvisairaus on työkyvyttömyyden pääsyynä. Lausuntoon on kopioitu viimeisten kuvantamistutkimusten tulokset polven ja lannerangan osalta. Lääkäri on muistanut myös punnita potilaan, sairaaloista ylipainoa ei nyt todettu. Yhteenvetona lääkäri on todennut polven vaikea-asteisen nivelrikon ja keinonivelleikkauksen tarpeen. Selän laajat rappeumamuutokset osaltaan vaikuttavat pitkäaikaisesti henkilön toimintakykyä alentavasti. Toimintakykyä on kuvattu potilaalta saadun anamneesin sekä kliinisen tutkimusten tuloksen perusteella. Pidempiä matkoja kävely tai pitkään paikallaan seisominen ei enää onnistu. Tikastyöskentely voi vaarantaa työturvallisuuttakin. Työ- ja opiskelukykyosiossa on kuvattu kohtalaisen lyhyesti, mutta selkeästi henkilön nykyinen ammatti ja sen vaatimukset toimintakyvylle. Kyseessä on fyysisesti kuormittava rakennusalan työ. Lausunnossa on kuvattu lyhyesti työhistoria ja aiemmat ammatilliset opinnot. Työkykyä tässä esimerkissä arvioidaan sairausvakuutuslain mukaisesti kirvesmiehen työtehtäviin tai siihen läheisesti verrattavaan työhön. On selvitetty myös mahdollisuudet, onko työnantajalla tarjota fyysisesti kevyempiä työtehtäviä. Ammattiala huomioiden niitä ei valitettavasti löytynyt. Tutkimus- ja hoitosuunnitelmana on kuvattu suunnitteilla oleva tekonivelleikkaus, johon saanut ajan noin 2 kuukauden päähän. Preoperatiivinen kuntoutus fysioterapeutin opastuksella jatkuu. Arviota kuntoutustarpeesta ja kuntoutussuunnitelmasta ei esimerkissämme voida vielä laatia hoitotoimenpiteiden ollessa kesken. Alustavasti arvioitu jatkossa mahdollisesti tarvittavan ammatillista kuntoutusta fyysisesti vähemmän kuormittaviin työtehtäviin. Ikähän esimerkkihenkilöllämme on 56, eli selkeästi alle 60 vuotta. Pysyvän työkyvyttömyyseläkkeen kriteerithän eivät täyty, koska eläkeoikeutta arvioidessa otetaan huomioon henkilön jäljellä oleva työkyky saada toimeentulonsa muustakin työstä kuin oman alansa työtehtävistä. Johtopäätöksenä työkyvyn suhteen hoitava lääkäri on pitänyt henkilöä työkyvyttömänä omaan työhönsä ja suosittanut sairauspäivärahaa elokuun loppuun saakka. Tikonivelleikkauksen oletetaan toteutuvan heinäkuun aikana.
Ammatti huomioiden työkyvyttömyys on selvä myös leikkauksen vaatimalle toipumisajalle. Lausuntoon on lisätietona kopioitu fysioterapeutin käyntiteksti, josta saadaan hyvää lisätietoa henkilön tilanteesta ja käytännön toimintakyvystä. Yhteenvetona voidaan todeta, että esimerkissämme on sopivan tiiviisti kuvattu anamneesi, status, toimintakyky ja hoitosuunnitelma. Saadun selvityksen perusteella oikeus sairauspäivärahaan esitetylle ajalle on selvä. Lausunnossa on lisäksi tehty alustavaa tulevaisuuden suunnitelmaa, kun henkilö on toipunut leikkauksesta. Tällöin on tarkoitus leikkauksesta toipumisen jälkeen arvioida, kykeneekö henkilö sairauksistaan huolimatta selviämään kirvesmiehen työtehtävistä vai ohjataanko hänet ammatillisen kuntoutuksen piiriin. Toinen esimerkkitapauksemme käsittelee kuntoutustukilausuntoa, joka on tehty psykiatrian poliklinikalta. Esimerkkihenkilömme on 51-vuotias kiinteistönhoitaja. Haetuksi etuudeksi on valittu tällä kertaa kuntoutustuki tai työkyvyttömyyseläke. Etuuden valinnan jälkeen aukeaa taas täyttämistä vaativat lausunnon osiot automaattisesti. Esimerkissämme ne ovat samat kuin sairauspäivärahassa. Diagnooseihin on kirjattu vaikea-asteisen masennustilan lisäksi lonkan nivelrikko. Psykiatri on halunnut tässä nimenomaisessa tapauksessa tuoda lonkan alueen kivut esille masennusta ja kokonaistilannetta vaikeuttavana tekijänä. Esitietojen osalta psykiatri on lausunnossaan todennut henkilöllä olleen masennusoireita vastaanottoa edeltävästi noin vuoden ajan. Masennuksen todennäköisenä aiheuttajana tai vaikeuttavana tekijänä on kuvattu pitkäaikainen ja vaikea kiputila lonkan alueella ja puolison terveysongelmat. Erotusdiagnostisesti on kuvattu käypähoitosuosituksen mukaisesti päihdekäyttö. Lääkärin lausunnossa henkilön on kuvattu olleen ilman alkoholia noin 10 vuoden ajan. Raittius on todennettu myös laboratoriokokeilla, eli raittiudesta on esitetty objektiivinen näyttö. Psykiatrinen hoito aloitettiin perustasolla. Masennusoireet vaikeutuivat viime syksynä, jolloin hoitajan keskustelukäynteihin yhdistettiin lääkehoito. Huolimatta useiden eri lääkehoitojen kokeilusta, lääkehoidosta ei kuvattu olleen apua tilanteeseen. Henkilön vointi on viimeisen 3 kuukauden aikana heikentynyt psyykkisen voinnin osalta huolestuttavasti. Esitiedoissa on kuvattu vaikean masennuksen oirekuva, johon on liittynyt konkreettisia itsetuhoisia ajatuksia. Tämän vuoksi henkilö on ohjattu erikoissairaanhoidon potilaaksi. Lonkan oirekuva ja hoitosuunnitelma on esitiedossa lyhyesti kuvattu. Lonkkasairauden osalta henkilö odottaa tekonivelleikkausta. Tilakuvauksessaan psykiatri on keskittynyt erikoisalansa mukaisesti psyykkisen tilanteen kuvaamiseen. Lonkkasairauden aiheuttama ontuminen on kuitenkin lyhyesti kuvattu. Psykiatrin tekemässä statuksessa on kuvattu vaikea-asteiseen masennukseen liittyvät, objektiivisesti todetut ja selkeän poikkeavat sairauslöydökset. Tutkimuksissa ja mittauksissa on kuvattu tehdyn masennuksen itsearviointikyselyn BDI:n tulos. Tämä on sopusoinnussa anamneesin ja statuksen kanssa. Toimintakykyä on arvioitu SOFAS-mittarin avulla. Psykiatri on ystävällisesti kopioinut lausuntoonsa myös lonkan ja alaselän kuvantamistutkimusten tulokset. Yhteenvetona psykiatri on todennut vaikea-asteisen masennuksen ja konkreettisen itsemurhavaaran. Lisäongelmana on todettu lonkkanivelrikko. Toimintakykyosiossa henkilön toimintakyky on kuvattu selkeästi alentuneeksi. Hän on vetäytynyt kotiinsa, on selkeästi passiivinen. Kuvattu vaikeuttaa jo henkilökohtaisen hygieniankin hoidossa. Hän tarvitsee muistuttelua jo kotiarjessaan. Puoliso vastaa käytännössä yksin kodinhoidollista toimista. Työ- ja opiskelukyvyn kuvauksen osalta on kuvattu nykyinen ammatti sekä aiempi koulutus ja työhistoria.
Henkilöllä on kiinteistönhoitajan koulutus, jolta alalta hänellä on ollut työkokemusta. Ennen sairauslomaa henkilö on ollut työttömänä työnhakijana. Työttömän henkilön työkykyä verrataan sairauspäivärahan osalta työnhakuammatin mukaisiin työtehtäviin, eli tässä tapauksessa kiinteistöhoitoalaan. Henkilö on ollut lonkka- ja mielialaoireiden vuoksi tutkimushetkeä ennen työkyvyttömänä jo noin vuoden ajan, eli sairauspäivärahan enimmäisaika on juuri täyttymässä, ellei ole jo täyttynyt. Henkilö on alle 60-vuotias. Sairauspäivärahaoikeutta arvioidaan ammatillisesti, kykeneekö selviytymään ammattinsa mukaisista työtehtävistä. Kuntoutustuen osalta työkykyarvio on edellä mainittua laajempi. Riittääkö henkilön työkyky kohtuullisen toimeentulon turvaaviin työtehtäviin? Työkykyarviossa psykiatri on todennut henkilön olevan vaikea-asteisen masennuksen vuoksi työkyvytön määräaikaisesti. Työkykyyn vaikuttaa myös lonkan nivelrikko, johon odottaa tekonivelleikkausta. Tutkimus- ja hoitosuunnitelmana on esitetty vaikean masennuksen hoidoksi sähköhoitojaksoa sekä psykososiaalisen tuen edelleen vahvistamista. Sairaalahoitojaksoon henkilö ei ollut halukas eikä tahdonvastaisen psykiatrisen hoidon kriteerit täyttyneet. Asianmukainen turvasuunnitelma laadittiin. Kuntoutussuunnitelman osalta hoitava psykiatri arvioi, että ammatillinen kuntoutus ei ole ajankohtaista. Masennus on vaikea-asteinen ja lonkan toipumisen ennuste on vielä epävarma. Vaikean masennuksen suhteen hoidollisten toimien tehostaminen on tällä hetkellä ensisijaista, eikä Kelan kuntoutuksen tarvetta ajankohtaisesti ole. Lääkäri ohjasi henkilön lonkan osalta fysioterapiaan. Muita kuntoutustoimia harkitaan myöhemmin, kun toipuminen on edennyt. Sairaus on hoidollisessa vaiheessa. Hoitava psykiatri suositti sairauspäivärahan enimmäisajan jälkeen kuntoutustukea määräaikaisesti lokakuun loppuun 2026 saakka. Lisätiedoissa hoitava psykiatri on vielä referoinut aiempaa terveyskeskuslääkärin tekemää somaattista statusta lonkan tilanteen osalta. Tämä tuo hyvää lisätietoa henkilön terveydentilasta. Kuten tapausesimerkeistä käy ilmi, työkykylausunnoissa kannattaa keskittyä työkyvyn kannalta olennaisiin asioihin. Siis sairauksiin, jotka vaikuttavat työkykyyn, ja niiden osalta kannattaa kuvata lausunnossa tarvittavat tiedot hyvin, mutta sopivan napakasti. Kiitos omalta osaltani seuraajille.